Vitsi, se oli niin naurettava. Hei Roope. Mä teen sitten vaan, että mä en tee sinne hirveästi Def 2 videoita, että siellä olisi vähän niinku vaan semmonen Minecraft-video, semmonen juttu. Et mä en tee sinne paljon noita Def 2 videoita. No mä tuun jostain sitten kun mä oon tehnyt läksyt ja mä tuun heti kun mä oon tehnyt läksyt ja syönyt välipalaa ja tullut sieltä koulusta ja ne kaikki jutut tehnyt. Niin mä tuun ainakin. Tuut säkin sitten. Kun sä oot tehnyt ne kaikki jutut. Et oo tosissas. Ei ihan.